This argument of orientation has another danger. Tämä taipumukseen tai suuntautumiseen liittyvä keskustelu tai väite, sillä on toinenkin vaaransa. It could be used also regarding other sins. Tätähän voisi soveltaa myöskin muihin synteihin. There are people who have predisposition to alcohol, On henkilöitä, joilla on perussuuntautuneisuus alkoholismiin, criminal behavior, rikolliseen toimintaan, a number of so-called ordinary vice, ja kaikenlaisiin muihin tavallisiin paheisiin. like selfishness, Niin kuin jealousy, itsekkyyteen, mustasukkaisuuteen, greed, kateuteen, ahneuteen, lust, himoon, fornication. huorin tekemiseen. So have they chosen that? Ovatko he valinneet tämän? All these arguments can be used in the same way to all other sins. Eli tätä suuntautuneisuutta voidaan käyttää argumenttina puolustamaan näitä kaikkia muita asioita myöskin. Dr. Alfred Berlin, a leading specialist in the issue of pedophilia, Tohtori Alfred Berlin, joka on johtava asiantuntija lapsiin sekaantumisessa pedofiliassa, he writes, hän kirjoittaa, biological factors have importance in the development of pedophilia. biologisilla tekijöillä on tärkeä asemansa, kun pedofilien taipumus kehittyy. The most wrong thing is a view that pedophilia is something the person chooses. On väärin sanoa, että pedofilia olisi tämmöinen valittu elämäntapa. If a person is a pedophile, it's not his fault, Jos henkilö on pedofiili, se ei ole hänen vikansa, but it is his responsibility to do something against it. mutta hänen velvollisuutensa on tehdä jotain sitä vastaan. In other words, the moral assessment of some disposition does not depend on if it is acquired in early childhood or maybe stimulated by inborn impulses. Eli tämä moraalinen arvio nyt ei riipu siitä, että onko joku taipumus synnynnäinen vai onko se hankittu tai saatu jotain kautta myöhemmin. What is true, these circumstances influence a necessary measure of pastoral sensitivity and care. On aivan totta, että tämmöinen asiantila, tämmöinen taipumus kyllä vaatii pastoraalista huolenpitoa ja huolellista asian läpikäymistä. The church should be able to take pastoral care with people of these people with such a problems. Kirkon pitäisi olla valmis kohtaamaan ja auttamaan pastoraalisesti henkilöitä, joilla on tällaisia ongelmia. But I don't believe that appropriate pastoral measure would be to say that this behavior is acceptable. Mutta oikea pastoraalinen tapa kohdata tämä ongelma ei suinkaan ole se, että tämä taipumus on hyväksyttävä. If we believe that, then every orientation would define the ethical dimension of any activity. Jos näin toimittaisiin, silloin kaikki erilaiset taipumukset tulisi samaan tapaan sitten eettisesti hyväksyä. If we go this way, then a person is not much more than some of his fleshly impulses. Jos tälle tielle lähdettäisiin, niin ihminen ei olisi oikeastaan sen enempää kuin vain hänen lihalliset himonsa ja yllytteensä. And if we take the same principles which are used to vindicate homosexual activity and use them in other spheres, Ja jos ottaisimme nämä perusteet, joilla puolustetaan homoseksuaalisuutta ja käyttäisimme niitä näissä muissa asioissa, the church and society would come to complete moral chaos. silloin kirkko ja koko yhteiskunta joutuisi aivan totaaliseen moraaliseen kaaukseen. The commandments will stop to be commandments in any senseful way. Silloin 10 käskyä lakkaisivat olemasta käskyjä enää missään mielessä. Lord will not be Jesus Christ, but in his place would rule the predisposition or orientation.
Herramme Jeesus Kristus ei olisi enää mikään Herra, vaan meidän taipumuksemme olisivat herroja. It is understandable if to something like this or ideas of like this are promoted by the fundamentalists of secular humanists. On ymmärrettävää, jos tämmöisiä ideoita levittävät humanisti-fundamentalistit. But if the church starts to promote these ideas, Mutta jos kirkko alkaa puolustaa ja levittää tämmöisiä ideoita, so I think this is even a catastrophe. se on katastrofi. The church duty is to proclaim the whole word of God to all people. Kirkon tehtävä on julistaa koko Jumalan sana kaikille ihmisille, Also homosexual people. myöskin homoseksuaalisille This is the ihmisille. first duty of the church in front of homosexual people. Tämä on kirkon ensimmäinen velvollisuus homoseksuaalien edessä. This is the most important way how to serve them. Tämä on tärkein tapa, miten palvella heitä. If the church, even with best intentions, would bless their relationships, Jos kirkko ihan hyvääkin tarkoittaen siunaa heidän liittonsa, keskinäiset liittonsa, it would give a sign that with their life everything is all right. se antaisi sellaisen viestin, että heidän elämässään kaikki on kunnossa. So they take away from these people motivation to repent from their sin and believe in the gospel. Ja näin viedään näiltä homoseksuaalisesti suuntautuneilta ihmisiltä heidän oikeutensa tehdä parannus ja uskoa evankeliumiin. And this brings in danger their salvation and eternal life. Ja tämä uhkaa heidän mahdollisuuttaan pelastua ja saada iankaikkinen elämä. So maybe these churches want to do something very good, Ehkä siis nuo kirkot haluavat tehdä jotain hyvää, but the fruits most possibly will be dangerous and disastrous. mutta sen hyvää tarkoittavan työn hedelmä saattaa olla hyvinkin tuhoisa. First of all to the people they intend to serve to. Ja niille ihmisille, joita he haluavat palvella. I cannot understand why these issues, this blessing of same-sex couples is made of such a high priority to bring everything else as a sacrifice to that. Enkä voi ymmärtää, miksi samaa sukupuolta olevien liittojen siunaaminen on tullut niin tärkeäksi asiaksi, että kaikki muu voidaan uhrata sen edessä. I think most possibly it's just influence of the postmodern programmatic ideology. Luulen, että kyseessä on vain tämmöinen postmoderni ohjelma ja sen ideologian läpivieminen. And there is no source for that from the Bible or the church herself. Ja tälle ei löydy sitä lähtökohtaa tai lähdettä Raamatusta. I think we are now approaching a very destructive moment in the Lutheran family in the world. Ja näin olemme lähestymässä tämmöistä hyvin tuhoisaa hetkeä luterilaisten kirkkojen yhteydessä. I cannot predict what end it will take. En osaa ennustaa, mikä on lopputulos, I am not very optimistic. mutta en ole kovin optimistinen. But we have survived the Soviet Empire. Me olemme kyllä jo selviytyneet Neuvostoliitosta, And sometimes it looked like the church will die. ja joskus näytti siltä, että kirkko kuolee. The atheism was ruling. Ateismi oli vallassa, But the task of the faithful was to preserve the word of God. mutta uskollisten tehtävänä oli ylläpitää Jumalan sanaa. Whatever it takes. Mitä tahansa se maksaa. We cannot predict what will happen. Me emme voi ennustaa, mitä tulee tapahtumaan, But this is not our responsibility. mutta se ei ole meidän velvollisuutemme. We have just one responsibility. Meillä on vain yksi velvoite. To obey God, to obey Christ. Totella Jumalaa, totella Kristusta. May God help us.